Tuleeko tänne? Varokaa saattaa... Tuukka tässä. Anglia. Anglia.
videoita jonkun verran, missä menee ne oikeat kontot. Niillä on kaikilla se huomio liittää. Joo.
Tietääkö noin jo? No, mutta siinä on kolmio. Siellä on hyvä olla turvassa.
Tää on varmaan joku Exodus. Joo. Tälläkin on syöttö päällä vielä. Joo, kyllä ei näin tuu niitä.